Lähtö hyväksytään. Alussa jää 8 Baron Pepper, johtoon ampaisee 3 Buckaroo K ottaa johtopaikan. Sen vierelle tulee välittömästi 5 Varenne. 5 Varenne tulee johtavan ulkopuolelle ja hakee heti kärkipaikkaa ja lähtee pitämään vauhtia. Ensimmäiset 300 metriä 7-0. First 300 7.0. Ja ensimmäiset 500 metriä 0.90. Varenne vie joukkoa ja johtaa 10 metriä. 09.0. First 500. Mennään kaarteeseen ja siellä 8,5 metriä matkaa maaliin. Varenne tekee pesäeroa muihin. Buckaroo K tulee siellä lähinnä. Sitten Durvalo, Another Space Case seuraavana. Sitten sisärataa tulee 8 Baron Pepper, takanaan Good Leasing, joko viimeisenä Viking Masa Saito. Ja nyt 1000 metrin väliaika 8,5 ja maailmanennätys on syntymässä. 8.5 1000 meters. 400 metriä matkaa maaliin. Ja tämä superhevonen Fantastico Gianpaolo Minucci. 2,5 metriä matkaa maaliin ja muut ovat ties missä. Loppusuora jäljellä. Mikkeli lyhyt loppusuora enää.